Seuraavana vetää hatusta Riku. Hyvä Riku! Riku ja Aku, tehkää kohtaus, jossa Rikun repliikki aloittaa tilanteen. Repliikki kuuluu, sähän oot se julkkis. Sano nyt, kuka sä oot? Sähän oot se julkkis. Sano nyt, kuka sä oot? Koitus arvata. Nikke Lingnell. Teppo Numminen. Ahtisaari. Viivi ja Wagner yhdessä ihmisessä. Ootsä koskaan seurannut komediaohjelmia? Nyt mä sen tiedän. Sä oot Saariluoman Jaska. Ihan oikein arvattu. Haluatko tilata mut stand-up-keikalle? Mulla ei keikkaa ollut viimeiseen vuoteen. En missään nimessä. Joo, mä ymmärrän kyllä. Sorry. Sorry. Ärsyttävää, mutta sorry.